Ootko sä koskaan harmitellut mielessä salaa sitä, että tuomiopäivä, se tulee vaan kerran? Voisi se nyt paljon kätevämpää, jos ne tyhmät ja ymmärtämättömät ihmiset sais kuulla kunniansa paljon useammin. Pahimmassa tapauksessa eivät edes tiedä, että kuinka tyhmiä juttuja ne tekee ja sanoo. Ei hätää. Tällä patentoidulla menetelmällä voit viettää tuomiopäivää joka päivä ja vieläpä hyvin tuloksellisesti. Jo heti aamupäivällä voit aloittaa tuomiopäivän joka päivän tuomitsemalla niitä instansseja, joita aamun uutisista löydät. Poliitikot ja turhat julkikset ovat erityisen hedelmällistä maaperää tuomioillesi. Ovat olleet tehneet taas kaiken aivan väärin. Voitkin heti aamusta avata Twitterin ja viskellä siellä tuomioitasi menemään. Suositeltava kliinisten tutkimusten mukainen minimi on 5 tuomioita aamussa. Se pitää tollot loitolla. Tämä ei viekään heitä miellytä, mutta sinäpä saat sanoa tuomiosi ja mielipiteesi. Bussissa matkalla kouluun tai töihin voit jatkaa ansiokkaasti tuomiopäivän joka päivääsi. Mittailen tiiviisti sen mamubussikuskin työtaitoja tai sitä, kuinka se ei hymyillytkään sinulle tai puhunut virheetöntä paikallislangia. On tullut tänne Suomeen ja vieläpä töitä tekemään. Ihan varmasti on vienyt jonkun muun työpaikan. Ja jos ei olisi töissä, niin sitten hän olisi yhteiskunta eli sinua hyväksi käyttävä elätti. Vähintäänkin mielisi sopukoissa voit heitellä sinne niin raskaita tuomioita kuin ikinä keksitkään. Anna palaa vaan. Vaihtoehtoisesti, jos olet autolla matkalla töihin, voit tietenkin heitellä tuomioitasi sinne bussin suuntaan. Ovat köyhät niin huonoja ihmisiä. Tuomiopäivä joka päivä on juuri sinun erinomaisuuttasi varten kehitetty menetelmä. Töihin tai kouluun päästessäsi avautuukin varsinainen runsauden sarvi ja aarreaitta eteesi. Niin paljon ja niin nopeasti löydät läheltäsi ihmisiä, joiden mielipiteitä, vaatteita, juoksutyyliä, tapaa puhua, meikkejä, harrastuksia, hiuksia, köyhyyttä, rikkautta, uhkarohkeutta, ujoutta, hengellisyyttä, sen puutetta tai mitä tahansa voit alkaa tuomitsemaan. Tässä kohtaa kannattaa ottaa tuomiopäivä joka päivän tehokeino pikatuomio käyttöön. Hetkeäkään ihmisiin tutustumatta voit sillä tehokeinolla heitellä tuomioita ympärillesi mahdollisimman tehokkaasti. Tällä et tosin tee ystäviä, paitsi korkeintaan mielistelijöitä ympärillesi, mutta saat ekstra tehokkaasti nostettua oman erinomaisuutesi tunnetta. Se on power trip vailla vertaa. Samaa patentoitua menetelmää voit käyttää myös homoihin, opettajiin, ulkomaalaisiin, vanhempiisi, lapsiisi tai jopa isompaan kokonaisuuteen kuten AY-liikkeeseen, koulujärjestelmään tai kirkkoon, kun ovat urpot kuitenkin menneet tekemään jotain väärin. Viettämällä tuomiopäivä joka päivä vältyt myös kätevästi huomioimasta lähimmäisiäsi ja niitä, jotka ovat rakkauden tarpeessa. Päiväsi on paljon helpompi, sillä ympärillesi heittelemät tuomiot toimivat eräänlaisena suojakilpenä, jotka estävät sellaisten epämiellyttävien toiveiden kuten hyväksynnän ja olemassaolon oikeutuksen kohdistumista sinuun. Tuomiopäivä joka päivä toimiikin eräänlaisena bunkkerina, joka eristää sinut kätevästi kaiken maailman idiooteista tai muuten vaan väärällä tavalla maailmaa katsovista ihmisistä. Saat pitää näppisi puhtaina ja fiiliksen muiden yläpuolella. Mikäli haluat olla oikein tehokas ja hyvä, voit valita itsellesi taisteluparin. Yhdessä kahvihuoneessa tai välitunnilla voitte sitten paheksuen tuomita sarjatulella milloin mitäkin. Samalla kannattaa tapotella toisianne selkään. Silloin saat hyvää oikeassa olon tunnetta paitsi itseltäsi, myös taistelupariltasi. Tällöin jaettu tuomiopäivä joka päivä on kaksinkertainen ilo ja hyöty. Vietä siis tuomiopäivää joka päivä. Sen myötä saat olla erinomainen. Todennäköisesti väärässä ja rakkaudeton kusipää, mutta omasta mielestäsi erinomainen. Tuomiopäivä joka päivä. Nyt käytettävissä somessa ja livenä kautta maan. Taken by this feeling, baby, we're invincible.